Mä oon just tulossa saunakaraokesta. Se on ollut perinne mulla. Mä oon järjestänyt Sompasaunalla tollasia karaoke-iltamia. Ja sit kans Hakaniemen metroasemalla ja jossain puistoissa ja sitten jossain bileissä niinku. Mä kaukassa en omaksi konsanaan. Tiedän ken on kaikkein kaunein. Tiedän ken on herttaisin. Usein on ollut aina hyvä sää, mutta nyt tänään tuli vähän sateista ja kurjempaa keliä. Vitsi mikä ihme, niinku tämmönen iso pilvi mömmö, tämmönen niinku tässä rintama etunenässä. Niin. Joo. Siis vittu. Karaoke on keskeytynyt toistaiseksi tämmösen valtavan rintaman takia. Vähän siinä ja siinä. Alkoiko täällä sataa? Tuolla näkyy erittäin selvästi tää raja. Mutta en mä tiedä. Oli silti kyllä ihan hauskaa. Mä saan hirveästi jotenkin niinku voimaa siitä, kun itse järjestää jotain konkreettista kaupungissa. Mua kiehtoo niinku kaupunkielämässä se, että kaupungissa on paljon tämmösiä rakennuspalikoita, kaikkia tiloja, muita ihmisiä. Sitten niitä voi hyödyntää ja yhdistellä semmoisella tavalla, että siinä niin kuin syntyy jotain uutta. Ja siitä mä saan suuret kiksit. Ja se on yksi monista syistä, minkä takia mä tykkään elää kaupungissa. Minä maiseet murheeni unohtan. Sinis silmis kun katsoo.